Morottelija. Mä pelaan mun kaverin kanssa Forttia. Voit sanoa moi, mä en tiedä kuuluuko tää kunnolla, mutta ihan sama. Ländetään tohon mihin mä laittoon merkin. Ai et ehdi. Ai sä ehdit tähän keskikaupungille vai mikä tää on? No mäkin tuun sitten siihen. En tiedä kuuluukohan tää vähän ihan kovaa tää mun kaverin ääni tässä kun mä laittoin mun puhelimeen. Me ollaan puhelussa mun kaverin kanssa, niin laittoin puhelimeen ihan tohon mikin viereen. Ei jou. No, mulla on 0 kaikkea, mulla ei oo mitään. Mulla ei yhtään mitään asetta. Siellä on hiiliä. Hei, täällä on tyyppi. Mä sain haulikon. Mut me sanotaan kaikki silleen kahdesti. Mä sain aika sairaan AR. Ja siis ite ainakin tykkää. Mä otan Iron pumpun pois. Mammutti. Kato. Handgunnui. Dessu. Pystyykö näillä mopoilla ajaa? Ei. Joo. Ottakaa kaikki nyt ei mun kaveri. Ottakaapa hetki YouTube-katsojat. Tuli tommonen pikku juttu, toinen kaveri soitti, niin vastasi sille. Hyvä voittopella. Ei se kysyä miksi mä oon soittanut sille. Mennä. Eli kysyä miksi mä oon soittanut. Punari. Mulla oli tässä. Jäi. Voiko antaa mullekin vähän tappaa? Antaa tappaa tyyppi. Joo. Jäi. Olipa. Seuraava tyyppi on mun tappo. Mä en oo tappanut yhtään ketään. Onko seuraava sun? Siellä on toi. Aivan kun. Onko? Mutta ei. Joo. Sano silleen, että liivaa mä kuvaan YouTube. Mutta joo, mun yksi kaveri Jonas partiin, niin on mammutti. Minkä tilalle mä voisin ottaa? No, en mä hunaria halua menettää, mä en tykkää siitä. No mitä? Ei mitään. Mikä se oli? Revolver. Mä olisin varmaan halunnut revolverin. En kyllä tiedä, että minkä tilalle olisi ottanut edes. Mä haluan oikeesti.
heti kun niinku heti kun mä saan tappaa tyyppejä, niin sitten niinku ei löydy niitä. Vittu saa reloadissa vai battles? Ai kumma saa helpompi. Ei ränkkeli. Musta tuntuu, että ehkä battles. Sillä. Tai ainakin oli joskus. Joskus oli Red Helpompi. Ei oo ennen. Mä muistan, kun joskus 2024 me oltiin teillä. 2024 me oltiin teillä, niin me pelattiin ränkästä reloadia, me kummatkin kuoltiin tyyliin koko ajan. Me kummatkin oltiin 2026. Ouden. 5. Oletko mä saanut 2025? Mä sain 2024 jouluna leikata. Niin silloin joulu. No siitä. Oliko siitä nyt 6 vuotta vai oli 6 vuotta tulos? En minä muista. Ei, ota mä knokis. Nyt. Mä oon puskassa. Mä nopea valhaa taas videota. Tässä on tyyppejä, mä oon 30 HP, niin mä menen tänne puskaa käyttää medkitin. Mä käytän tässä medkitin. Sä voit sitten katsoa. Jop. Mä siirsin puhelimen kohtaa. Onks sä lovi? On. Löysin sieltä. On. Lähteekö nää faittaamaan, kun mä ammuin ne äsken? 30 hitattu. Mä hippasin tohon yhteen 30. No musta tuntuu, että ne on ehtinyt ohi liivata. Surkea aimi. Mulla on ihan surkea aimi nyt. En oo osunut melkein yhtä. Kannattaa lähteä nää. Näillä on hyvä aimi. Eli mä lähden karkumaan 72 ruokin. Mä otan tää momentti, koska voit tulla tähän alle. Tai sulla... Voiko Jooni pelata hiljaa? Se kysyy, että voiko se pelata nämä siellä. No kyllä se varmaan voi, kun oma sitten lopettanut YouTube-videon kuvaamisen. Mä oon 7 HP. Tai siis emotionaalinen. Vai? Yksin boksilla 28 ei tappu. Mitä tuuri mulla on? Mulla on maailman parasta. 4-5. Mä hittasin 2-4-5 tonne. Mä tapoin tähän. Mä otan kruunun tästä. Mä sain yhdeltä kruunun. Mä hiilaan itseäni. Okei. Mä vaan edittailen täällä. Ei. Musta tuntuu... Ai, onks täällä mukaan joku häkkeri? Niin, tää osuu jokaisen luodi. Se on joku robottiskili. Ota mä holdaan tätä.
Koitetaan kuitenkin tappaa toi. Minkä tyyppi? En tiedä kauanko siinä niinku menee. Mulla oli kruunu, mutta mä en tiedä, se on ihan sama. Oh. Täällä on se haulikko, jos tarvit. Ai haulikko, joo. Tuo samanlainen, mikä oli mulla, mä voin ottaa. No, mä sain paremman haulikon, niin... Tai sille sama haulikon, mutta parempana. On puolin pois. Onkohan tässä kestää 8 tyyppiä? No ei siinä ehkä 5 minuuttia kestä. Se on metti. Merkitti. Sen mä otan varulta. Missä on merkitti tässä? No. Kiitos. Ai, Mitä? Se saa paikkan. Mikä tää on? On. Mä en, Se Racing Seasonilla silloin jos. mä en oo varma, että onko mä saanut sitä ikinä. Tässä on Simpson Seasonilla, niin testiin menee. Tässä on ihan sikana jotain pyssyä. Aivan kieli. Mä pelottaa, kun täällä on se vitsi aimbot-tyyppi. Mä en oo varma, että ei sillä varmaan oikeesti ole aimbottia, sillä on varmaan vaan hyvä aimbottelta. Koska musta tuntuu, että se missas kai ainakin yhden luodin siinä. Sillä aimbottiin, niin se osuu jokaisen. Niin, ei aina, että on suosittu jokaista. Eipä jokaista. Ei mua pelottaa liikaa. Ei, tuolla on kruunu, toi osuu jokaisen. Äkkiä karkuu. Saiko sä se? Se jäi. Ole. Voi vielä juki. Täällä on ainakin juki. Mä hiilaan. On hiilaamassa. Mä hiilaan täällä kun juki. Koska tyhmältä, kun sä sanoit jugu. Mä sanoin itse aina juk. No niin, mä oon sitten halunnut lyhyesti. Mä joudun jaksamaan. Ei. Miten mä oikeesti oon nokissa? On tässä ylhäällä. Joo, mä kattelen sun peliä. Koska mä en enää voi riivuuttaa. On 3 tyyppiä, 2v1, me luultavasti tullaan kakosiksi. Jos ne ei avaa jotain ihan niinku botteja. Tai jos mä vaan osun jokaisen. Niin. Selkä on kipeä. No siellä oli se aimbot-tyyppi. Tuolla sun sivulla. Ja ei siellä vaan siellä toisella sivulla. Siellä. Puhutin osoittaa siellä, mutta täysin sä et näe. Jossakin täällä, tuolla päin. Jo siinä on se aimbot-tyyppi. Tuo robotti on aimpotti, tai siis se kuka ainakin osuu yli jokaisen puoli. Joo, kakkoseksi. Okei, mutta se olisi niin moro.